This is Tulee se Sarah pois. Makeup School. No totta kai se tulee. No se mä... Haluatko koko parra? No mä oon... Joo. Mä joudun tekemään täällä semmoset niinku... Siis outline. Mä voin tehdä, jos haluat. You are. I can feel my butt. Niin. Niin. Sun pitää tehdä täältä vähän. Vittu, lopetan nyt. Vittu mä olisin ruma jätkä tuolla. Etkä olis. Parta. I look like fucking... Mikä se on? Mä en oo mikä se nimi on. Werewolf, mikä sen nimi on? Se vitun jätkä, kellä on ne vitun pitkät hiukset ja... Niin. I got a hair on my hand. Oi. Ei varmaan edes tuu pois, mä vaan menen ulos äitin kautta. Lähet sä ulos äitis kohtaa? Ei se... Oh my god, you look like a guy. Ai tää... Yes, you do. Look further. Se on suomalainen sanonta. You have to suffer. Tuleeko mä mitään? Älä tee voi mun nenälle! I like bitches. Bitches like beards. I'm a whore! Hi dude! Oh my god. Vivian, hey. I'm a fucking man, nigga. Yeah, hey. I'm a woman.